Siinä ottelun tuomaristo tänään. Timo Ruuska, Stefan Fonselius päätuomareina. Ja ensimmäistä vaihtoa nyt Tapparassa. Rauhala katkoo tuon syötön. Leskinen Brickley pari, tullut jälleen puolustukseen. Leskinen pelaa itsensä tuossa kiekosta ohi, mutta luottaa siihen, että apuja tulee taustalta ja niinhän sieltä tulee. Päädyssä mennään, Ikonen. Rauhala toimistossa heittää laidan kautta viivaan. Leskinen toimitusmaalille ja se uppoaa maskin läpi. Rubin ei näe tuossa oikein mitään. Siinä on sen verran Olarssia hanuria edessä, että Leskisen heitto maalille ei ole edes kunnon laukaus, vaan se on tuollainen toimitus. Antaa Leskiselle 1 pisteen lisää ja 8. maali tälle kaudelle Pieksämäen pojalle. Ässille aloitusvoitto ja kiekko viivaan. Puutio toimittaa ja siellä pääsee ohjuria laittamaan Tammela maalin edessä. Ei kuitenkaan uppoa tuo. Tuli stunttaamaan Juha Metsola. Nyt meinaa siinä jäädä kiekko sitten matkasta Matin Mikolla, mutta saa pelottaa sitä eteenpäin. Määttö laukoo viivasta ylänurkkaan! Se on tälle miehelle maaliennätys yhdelle kaudelle, kun tuo kiekko takayläseen helättää. Rapo Määttä ja kauden toinen osuma ottaa oman yleisönsä mukaan tuohon tuuletukseen. Sen jälkeen mies tietää, että kamera seuraa ja naama peruslukemille. On hieno veto Rami Määtältä takaylänurkkaan. Ja siihen ei enää Lindberg saa räpylää eteen. Ottaa sieltä ässät haltuun Talajan toimesta. Kiekko päätyy ja kulmaukseen muutama sekunti vielä erään jäljellä. Vieläkö saa Järvinen tästä ruokennettua paikan? Ei saa riittävän ajoissa. Kiekkoa maalille, no vielä saa sen ja pistää maaliinkin. Sen jälkeen Tappara-pelaajat menettävät tuossa tilanteessa malttiinsa, kun siellä käy iskemässä vielä Summerin jälkeen kiekon verkkoon. Se on niitä kirjoittamattomia sääntöjä, mitä jääkiekko yllään pitää. Summerin jälkeen ei käydä enää kiekkoa maaliin laittamassa. Ykkösellä lauan, puoli minuuttia jäljellä. Vielä tätä erikoistilannetta. Tanus ottaa normaalit askeleet siihen, tarjoilee sitten Rautiaiselle laukaus. Ei onnistu. Saa kuitenkin pidettyä kiekon vielä hyökkäysalueella. Leskinen, mikä tarjoilu! Apeli Räsänen! Hän pääsee puttaamaan kiekon siitä maalin edestä. Mutta tuo on osastoa, että tuosta olisi saanut jo aika moni Santamontu hönsäilijäkin kiekon sisään. Otto Leskiseltä todella jäätävä tarjoilu takatolpalle ja Apeli Räsänen kiittää tuosta. Ali taakse. Viivaan Brickley toimittaa. Sitä yrittää Räsänen ohjata sieltä ilmasta maalin ohi. Leskinen maalin taakse Räsäselle. Brickley pääsee kokeilemaan ja laukoo! Apeli Räsäsen toimistosta! Kirjepostia siihen Brickleylle ja Brickley täräyttää Pattarinalta 3-1. Daniel Brickley lähenee 30 tehopistettä ja sen myös saavuttaa. Kauden 7. osuma. Ohjaus, se menee ohi Lindbergin maaliin. Uutta vetopaikkaa. Hämeenaho tarjoaa viivaa. Puutio laukoo. Hämeenaho uutta tarjoilua. Siihen saa hieman puokkamailaa väliin. Järvinen. Näyhä vielä reilusti yli minuutti jäljellä. Ja nyt laukoo Palola. Se on 100 täyteen. Järvinen, kukapa muukaan tuo syöttää. Ja Olli Opa Palola. 100 maalia liigassa. Tuulettaa aiheesta. On hieno maali ja tärkeä Ässille joka tapauksessa.
Oli se sitten uran mikä tahansa maali, niin tuo maali tuo Ässät maalin päähän tässä ottelussa. Olli Palola tuuppaa tuosta Järvisen tarjoilusta kiekon räpyläkäden puolelta patjan yli. Ja lukemat 3-2.